Kyllä kaikki merkit viittaa siihen, että niin kuin puusta rakennetaan tulevaisuudessa merkittävä määrä kerrostaloja, ja siihen niin kuin kannattaa hypätä mukaan siihen kehitykseen. Moikka! Tervetuloa kuuntelemaan Builder Talk podcast-sarjaa, jossa me paneudutaan rakennusalan ajankohtaisiin aiheisiin, teknologioihin, kiinnostaviin yrityksiin ja ennen kaikkea kiinnostaviin persooniin. Tänään meillä on aiheena puurakentaminen ja ollaan saatu arvovaltaiseksi vieraaksi JVR Plusan toimitusjohtaja ja toinen perustajista Antti Erola. Lämpimästi tervetuloa Antti. Kiitos paljon. Ihan ensimmäisenä legendaarinen kysymys, kuka on Antti Erola ja mitä JVR Plus tekee? No niin, Antti on oululainen ihminen ja JVR Plus on tämmöinen puurakentamisen kehittäjä ja suunnittelija, eli me ollaan tämmöinen osa tämmöistä isompaa yrityskokonaisuutta. Meillä on tämmöinen building system, mitä me ollaan tässä niin kuin kolme yrityksen voimin käytännössä kehitetty, eli tämmöinen CLT building system. Me tehdään asiakkaille tämän systeemin mukaisia kokonaissuunnitteluratkaisuja. Eli meidän lisäksi tässä on mukana tuommoinen JVR-rakenne, joka on tuommoinen keskisuomalainen jyväskyläläinen rakennusliike, joka toimittaa kerrostaloja avaimekäteen periaatteella. Sitten meillä on tuommoinen kuin Pro Modules, joka tekee asiakkaille tämmöisiä asuntomoduuleja. Ja kaikki tosiaan me kolme toimijaa touhutaan tämän CLT Building Systemin ympärillä, ja tosiaan meidän rooli on siinä se suunnitteluratkaisujen tekeminen asiakkaille. Erittäin mielenkiintoista. Tätäkin podcastia nauhoitan Builderheadin pääkonttorissa, eli omalla saunarakennuksellani, joka on tehty massiivi CLT:stä. Minkä takia puurakentaminen kannattaa? Jos niinku kolmeen niinku asiaan ehkä kiteytettäisiin tämä, niin ensinnäkin, jos vähän tuosta CLT:stä, eli sehän tarkoittaa siis, se on lyhenne sanoista cross laminated timber, eli se on tämmöinen puulevy, mitä me käytetään niin kuin päärunkomateriaalina tuossa meidän niin kuin rakentamistavassa. Se on niin kuin älyttömän hyvä materiaali rakentamiseen, eli se on lujaa, vääntöjäykkä ja niin kuin kevyt materiaali. Ja näiden ominaisuuksien takia se sopii tosi hyvin siihen, että asuntoja tehdään niin kuin tehtaassa. Eli ne asunnot on tosiaan valmiita, kun ne lähtee sieltä tehdaslinjasta kohti työmaalta. Eli siellä on ihan parketit asennettu, listat on paikallaan, keittiöt on asennettu ja niin edelleen. Eli tavallaan se niin kuin etu on tietenkin se, että se teollinen valmistaminen pystytään viemään niin kuin ihan niin kuin uudelle levelille. Eli jos ajatellaan tehdasolosuhteet, pystytään kuivissa ja lämpimissä olosuhteissa tekemään niin kuin asuntoja, niin onhan se niin kuin ihan eri juttu kuin että niitä tehdään tuolla työmaaolosuhteissa. Se on varmasti se yksi juttu. No sitten toinen on tietenkin tuo ympäristöystävällisyys. Eli se on käytännössä, puu on niin kuin ylivoimaisesti ympäristöystävällisin rakennusmateriaali kerrostalon rakentamiseen. Eli kaikki tuntee yhteyttämisreaktion. Eli kun puu kasvaa, niin se sitoo itsensä hiilidioksidia ja vapauttaa happea tälleen niin kuin karkeasti. Ja se on silleen mielenkiintoinen, että se hiilidioksidihan on sitoutuneena siihen puurakenteeseen niin pitkään, kun se puu on käytännössä niin kuin siinä olomuodossaan. Eli tällä hetkellä Helsinkiä esimerkiksi lämmitetään niin kuin kivihiilellä, ja niin kuin tällä hetkellä se on niin, että tavallaan sen niin kuin kerrostalon elinkaaren niin kuin tavallaan hiilijalanjäljessä se energiankulutus on niin kuin tosi isossa roolissa, ja se rakennusmateriaaliosuus on pienempi. Mutta nyt kun tuolla energiantuotantopuolellakin tähän on herätty ja niin kuin oikeasti päästöjä niin kuin aletaan leikkaamaan, niin se on koko ajan sen niin kuin rakennusmateriaalin niin kuin osuus tavallaan kasvaa niin kuin merkittävämmäksi kysymykseksi. Just näin. No sitten on semmoinen, että moni on siitä huolissaan, että riittääkö puuta kerrostalojen rakentamiseen, niin siihen voi sanoa, että riittää.
Eli Suomessa on niin paljon metsiä, että kun me rakennetaan tuommoinen keskikokoinen kerrostalo, niin sen puuaineksen niin kuin kasvamiseen menee alle minuutti Suomen Juuri. metsissä. Juuri elikkä, näin. Uskomaton juttu. Sitä puuta todellakin riittää. No sitten kolmas asia ehkä, niin, mikä mun mielestä on aika merkittävä tämmöinen niin kuin aluetaloudellinen niin kuin merkitys. Eli Suomessahan on silleen, täällähän tehdään niin kuin tosi paljon tosiaan niin kuin sahatavaraa. Täällä on paljon sahoja, mutta siinä on semmoinen, että 90%, noin 90% siitä kaikesta sahatavarasta niin kuin menee vientiin. Ja mä oon niin kuin silleen ajatellut, että jos me otettaisiin vaikka 10% siitä määrästä, niin me pystyttäisiin tekemään valtava määrä kerrostaloja tänne niin kuin Suomeen markkinaan. Ja sitten mä oon ajatellut, että jos me otettaisiin vaikka toiset 10% siitä, ja me tehtäisiin siitä määrästä niin kuin kerrostaloasuntoja, ja vietäisiin niitä, vaikka nyt niitä asuntomoduuleja ulkomaille. Me tuossa tuommoisen niin kuin karkean niin kuin laskelman tein, että jos me tehdään yksi tuommoinen niin kuin asuntomoduuli, niin se puuaines, mitä siihen tarvitaan, niin jos me viedään se niin kuin raaka lankkuna ulkomaille, niin me saadaan siitä 3000 euroa. Mm-hmm. Ja jos me jalostetaankin siitä tilaelementti, niin me saadaan sitä 50 000 euroa. Eli se on niin kuin valtavan iso myös tämmöinen niin kuin vientipotentiaali tässä jutussa. Ja sitten toinen näkökulma tuohon, että nyt kun varsinkin niin kuin tavallaan tosi iso osa rakentamisesta on niin kuin pääkaupunkiseudulla, ja niin kuin taas sitten siellä, jos ajatellaan niin kuin työmailla, niin se on niin kuin hirveän iso määrä sitä työstä, mitä siellä työmailla tehdään, niin on niin kuin ulkomaisten ihmisten niin kuin tekemänä. Mm-hmm. Niin jos ajatellaan, että me muutettaisikin tuota juttua vähän siihen suuntaan enemmän, että me tosiaan tehtäisikin siellä maakunnissa, tehtaissa se työ, niin onhan sillä niin kuin aivan järjettömän iso tämmöinen aluetaloudellinen vaikutus. Kyllä. Tässä tulee nyt painavaa asiaa näin kuntavaalien alla myös. Joo, kyllä. Päätöksentekijöille viestiä. Kyllä. Onko se iso juttu aloittaa tämmöinen puurakentaminen? Ehkä voisit myöskin vähän avata sitä, että minkälaisessa tehtaassa tämmöisiä CLT-elementtejä tai asuntomoduuleja voidaan tehdä? Joo, siis totta kai ainahan se on niin kuin iso investointi perustaa tehdas. Se on niin kuin lähtökohta. Ja sitten toinen ehkä, mikä tässä niin kuin puurakentamisessa on niin kuin semmoinen jonkunlainen haaste, että meillä ei niin kuin kovin hirveästi ole osaamista vielä niin kuin tavallaan niin kuin kerrostalojen suunnitteluun ja rakentaminen. Tämä on tavallaan niin uusi juttu kuitenkin, että käytännössä tuossa vuonna 1.1.2018 tuli uudet niin kuin rakentamismääräykset voimaan, ja sen myötä me on pystytty niin kuin tavallaan NS-keittokirjamitoituksella suunnittelemaan kerrostaloja. Eli tässä on vasta niin kuin tyyliin reilu pari vuotta, itse asiassa reilu 3 vuotta on niin kuin oltu tämän niin kuin uusien määräysten niin kuin alaisuudessa, ja sinä aikana vasta on voitu niin kuin suunnitella niitä kerrostaloja tämmöisillä niin kuin perus niin kuin mitoituksilla. Että ennen sitä niin kuin jokainen kohde tehtiin niin kuin tämmöisenä aika niin kuin uniikki hankkeena. Ja ei oikein ollut, tiedätkö, niin kuin reunaehtoja sille, että miten paloasiat pitää siellä niin kuin huomioida. Eli käytettiin niin sanottua tämmöistä toiminnallista palomitoitusta. Eli jokainen hanke oli käytännössä tämmöinen niin kuin soveltamishanke. Juuri näin. No, tämä on varmasti monelle kuuntelijalle mielenkiintoinen kysymys ja myös itselleni, että miten se on mahdollista, että puusta voidaan tehdä kerrostalo ja minkälaisia teknisiä ratkaisuja siinä käytetään? Joo, karkeasti voisi jakaa niin kuin kahteen erilaisen niin kuin runkotekniikkaan ja sitten kahteen erilaisen tuotantotekniikkaan. Eli jos rungoista ensin lähtee, niin karkeasti siinä on silleen, että on, niin kuin, se on joku massiivipuurunko tai sitten on tämmöinen niin kuin lankkurunko.
tutummin sanottuna, eli jos tehdään tämmöistä kakkosnelosista kerrostalo. Molemmat on mahdollista. Sitten jos niin tuotantotekniikkoja mietitään, niin on karkeasti sille, että on suurelementtitekniikka, joka tarkoittaa sitä, että sinne työmaalle viedään niin seinäelementti kerrallaan, niin rakennetaan tai välipohjaelementti kerrallaan. Ja sitten on tilaelementtitekniikka, eli se tarkoittaa sitä, että se niin asunto tehdään tehtaassa niin tilaelementiksi ja se kokonainen asunto viedään sinne työmaalle ja asennetaan asunnot vierekkäin ja päällekkäin. No meidän valinta on sitten tuo tosiaan CLT ja tilaelementtitekniikka. Me on tutkittu tuota niin kuin asiaa niin kuin tosi paljon ja me on tultu siihen tulokseen, että tämä CLT ja tilaelementtitekniikka on niin kuin todella järkevä tapa rakentaa kerrostaloja. Toki kaikissa tekniikoissahan niin kuin omat hyvät puolet ja omat haasteet. Mutta toistaiseksi ainakin tämä meidän niin kuin systeemin tähän on kyllä ollut paljon kysyntää ja näyttää siltä, että kysyntä on kyllä niin kuin kasvamassa ja kasvukäyrät on kyllä sitä myöten aika kovat. No miten sitten varmaan minua ainakin mietityttää, mutta varmaan monia rakennusalan ammattilaisia, jotka miettii puurakentamista, niin kysymys on kustannukset ja sitten toisaalta myös, miten kauan tämmöinen puukerrostalo kestää, mikä sen elinkaari on. Mitä sanoisit näin? Joo, tuo on niinku mielenkiintoinen niinku semmoinen puheenaihe, tuo kustannusasia ja sanoisin jopa tämmöinen kestopuheenaihe. Tällä hetkellä puukerrostalo on pikkusen arvokkaampi kuin kilpailevat kerrostaloratkaisut, mutta tavallaan nythän, niin kuin sanoin, että 2018 tuli uusi niin kuin tavallaan rakentamismääräys, eli mun on reilu 3 vuotta käytännössä vasta tehty niin sanotulla keittokirjamitoituksella näitä, että tässä niin kuin koko ajan niin kuin hirveä vauhtia tietenkin menee niin kuin systeemi eteenpäin, tuote kehittyy, prosessi kehittyy, niin totta kai sitä myöten se hintakin tippuu. Sitten totta kai me niin kuin tavallaan itseltämme kysytään niin kuin jatkuvasti, että jos meidän tuote maksaa enemmän kuin kilpaileva tuote, niin pystytäänkö me tuottamaan sille asiakkaalle vastaavasti korkeampi lisäarvo. Mm-hmm. Toistaiseksi on pystytty, koska kauppa on käynyt, mutta totta kai me niin kuin lujasti tehdään töitä siihen, että se niin kuin hinta saataisiin niin kuin yhä alemmas. Mutta sitten mä niin kuin ottaisin semmoisen vertauksen tuolta automaailmasta, että eihän se hinta ole todellakaan ainut asia, mikä niin kuin asiakkaan ostopäätöksen niin kuin vaikuttaa. Jos me vertaillaan, että siellä on vaikka Mersuja ja Toyotoja. Toyotahan on niin kuin brändäytynyt niin kuin tosi laadukkaaksi autoksi. Kyllä. Ja se on niin kuin huomattavasti edullisempi auto jopa kuin Mersu. Mutta silti niitä Mersuja myydään kuin häkää. Mm-hmm. Eli se niin kuin, se ei ole niin kuin todellakaan ainut asia, mikä niin kuin, vaikka nyt asunnon ostopäätökseen vaikuttaa, niin se hinta. Juuri näin. Sitten se toinen kysymys oli, että... Eli elinkaari. Elinkaari. Joo. No ehkä semmoinen niin kuin isoin juttu tässä meidän niin kuin tavassa rakentaa kerrostaloja on se, että me pystytään purkamaan se kerrostalo ja siirtämään vaikka toiseen paikkaan. Eli mä oon niin kuin itse tämmöisen 100+100+100 mallin niin kuin mielessäni kehittänyt, tai en ole toki vielä sitä kovin pitkälle brändännyt, mutta tavallaan se, että kun me rakennetaan se kerrostalo siihen paikkaan, mihin me se tehdään, ja me 50 vuoden päästä tehdään sinne putkiremontit ja tavallaan tehdään ehkä faceliftiä vähän siihen, se menee taas 50 vuotta siinä. Sitten me 100 vuoden päästä me puretaan se talo ja me viiään ne moduulit tuonne tehtaaseen tehdas kunnostettavaksi. Mm-hmm. Me laitetaan taas niin kuin uuteen niin kuin iskuun se ja me tuodaan takaisin sinne työmaalle ja kasataan siitä uudestaan se sama kerrostalo. Ja taas mennään
50 plus 50 vuotta, eli 100 vuotta. Ja sitten me puretaan se siltä paikalta viimeisen kerran, ja me viiänkin se tuonne, sä asut siinä sun omassa kämpässä, niin taloyhtiön huutokauppaan ne moduulit, kato siitä, se huuat se oman kämpän siitä, ja se puretaan se talo, ja se viet sen tuonne Oulujärven rantaan kesämökiksi. Ehkä tämä on tämmöistä niinku vähän niinku tämä on mutta tavallaan niinku oikeasti tässä tämä on niinku tosi iso mahdollisuus meille, että meidän liitostekniikka on semmoinen, että me oikeasti pystytään purkamaan ne talot. Ja eihän se, jos ajatellaan sitä CLT-levyä, niin eihän se mene miksikään. Eihän siinä ole mitään, jos me vaan niinku pidetään huoli siitä, että meillä on niinku vesikatto kunnossa, ja me niinku pidetään niinku oikeasti kunnossa se niinku rakenne, ja että ei ole vesivuotoja ja muuta, niin eihän se miksikään mene. Jos ajatellaan vaikka vanhoja hirsitaloja, niin niitähän niinku parhaimmillaan niinku useita kertoja niinku siirretään sitä samaa rakennusta, ja käyttötarkoitus muuttuu matkan varrella moneen kertaan. Niin sama potentiaalihan se on tässä. Tämä on todella mielenkiintoista, ja tuossa jo ihan tämän haastattelun alkupuolella mainitsit näistä ympäristö- kautta ilmastovaikutuksista, mutta onko puurakentaminen ilmastoteko? No kyllä se on. Että jos me niin kuin yksinkertaisesti mietitään tätä asiaa, että jos me pystytään niin kuin tämmöisellä biopohjaisella uusiutuvalla raaka-aineella korvaamaan niin semmoinen raaka-aine, mikä on niin kuin merkittävä hiilidioksidipäästöjen aiheuttaja, niin kyllä me silloin voidaan puhua ihan rehellisesti niin kuin todella positiivisesta ilmastovaikutuksesta. No, tämä tietenkin on myös sitten kiinnostava kysymys, että miten Suomi versus maailma? Onko tämä CLT tai puurakentaminen ylipäätään maailmanlaajuinen trendi, vai puhutaanko me nyt vaan peräpohjolan meiningistä? No, itse asiassa kyllä me tullaan niin kuin vähän niin kuin jälkijunassa tuossa asiassa. Keski-Euroopassahan CLT on käytetty jo iät ja ajat, ja siellä ollaan kyllä niin kuin eri levelillä tässä CLT:n käyttämisessä. Mutta toki sitten meillä on ehkä semmoinen tietty niin kuin etulyöntiasema, että me ollaan tuossa teollisessa valmistamisessa niin kuin pidemmällä. Keski-Euroopassa taas ei sitä harrasteta hirveästi, että vaikka nyt sitä, että asunnot tehdään tehtaassa täysin valmiiksi ja tuodaan työmaalle ja kasataan ne siellä. Mutta sitten niin kuin tuolla jos niin kuin ihan CLT:tä miettii, niin siis Keski-Euroopassahan on niin kuin todella isoja tehtaita, esimerkiksi Itävallassa, Latviassa. Ja ennen kuin Suomessa oli yhtään CLT-tehdasta, niin käytännössä tuolta Keski-Euroopastahan se kaikki CLT tuotiin. Nykyisin meillä on Suomessa on 3 CLT-tehasta, ja tavallaan alkaa olla kilpailua niin kuin tuotteista, niin sitä mukaan totta kai se hinta ja laatukin niin kuin tippuu. Juuri näin. Toki sitten meillähän on siis suomalainen yritys Stora Enso, joka siis toimii tietenkin globaalisti, ja he on aika niin kuin merkittävä niin kuin toimija tässä CLT-alassa niin kuin just Keski-Euroopassa. Itse asiassa heillä on uusi tehas myös tuolla Etelä-Ruotsissa, mikä tuottaa niin kuin tosi isolla kapasiteetilla tuotetta ulos. Erittäin mielenkiintoista ja hienoja tulevaisuuden näkymiä CLT:llä selkeästi. Vielä ehkä tähän loppuun, niin kun halutaan lähteä suunnittelemaan CLT-kerrostaloa, mitä siinä suunnittelussa pitää huomioida? No, perinteisestihän tämmöinen rakennushankkeen suunnittelu, niin se on mun mielestä tosi siiloutunutta. Eli niin yleensähän se menee niin, että rakennuttaja kilpailuttaa sen arkkitehdin, sitten se kilpailuttaa rakennesuunnittelijan, sähkösuunnittelijan, LVI-suunnittelijan ja niin edelleen. Ja kukin niin suunnittelija tekee sen niin
tekee kyllä sen niin kuin oman ruutunsa, mutta sitten niin kuin monesti se tavallaan se niin kuin systeemitasolla se niin kuin ratkaisu ei niin kuin välttämättä niin kuin, ikään kuin, niin kuin kun tehdään niin kuin hankkeita, tehdään toistoja, niin se ei tavallaan se systeemi niin kuin kehity mene edespäin. Ja nyt meillä on niin kuin tämä periaate on sille, että me tehdään kaikki hankkeet niin kuin kokonaissuunnitteluperiaatteella. Kun meillä on tämä CLT Building, Building System, me jatkuvasti kehitetään sitä niin kuin systeemiä. Ja me, kun me myydään asiakkaalle kokonaissuunnitteluratkaisu, niin me kyllä niin kuin, me ei tehdä sitä kaikkea työtä itse. Että me kyllä niin kuin alisuunnittelijoille teetetään sitä työtä, mutta me kuitenkin koko ajan pidetään niin kuin siitä huoli, että kaikki suunnittelu tehdään niin kuin sen systeemin niin kuin reunaehtojen mukaisesti. Ja tavallaan samalla me niin kuin huolehditaan siitä, että se niin kuin joka kerta, kun me tehdään uusi hanke, niin se niin kuin systeemi kehittyy askel askeleelta kohti sitä täydellistä niin kuin tuotetta. Erittäin hienoa. Miten sitten, voiko tästä teidän building systeemistä niin hyötyä muutkin rakennusliikkeet, vai onko tämä pelkästään JVR:n juttu? Joo, tosi hyvä kysymys. Voi hyötyä. Eli niin kuin tuossa alussa sanoin, että meillä on tosiaan kolme yritystä tässä niin kuin ryppäässä. Meillä on tosiaan me, JVR Plus, joka tuottaa suunnitteluratkaisuja. Sitten meillä on Pro Modules, joka tuottaa tilaelementtejä asiakkaille. Sitten meillä on JVR Rakenne, joka tekee niin kuin urakointiratkaisuja. Että asiakas voi valita siitä niin kuin kolmesta joko yhden, kaksi tai kolme osiota. Just näin. Ja kokoaa semmoisen niinku ratkaisun, mitä niinku, minkä niinku haluaa. Eli tavallaan jokainen meistä niinku tekee itsenäistä liiketoimintaa, pyrkii niinku skaalaamaan bisnestä, mutta totta kai meillä on niinku tosi vahva niinku synergia keskenään. No, jos ajatellaan meitä, niin meillä on jatkuva yhteys sinne työmaille ja jatkuva yhteys sinne tehaslinjaan, niin totta kai me niin kuin tiedetään se hyvin, että kun tiedetään hyvin, että mikä on tehokasta sillä tehtaassa tehdä, mikä on tehokasta sillä työmaalla tehdä, niin me viedään aina se tieto sinne suunnitelmiin, niin sitä kautta koko ajan systeemi kehittyy ja pystytään tekemään asiakkaille yhä parempia ratkaisuja. Kyllä. Miltä puurakentaminen näyttää? Voidaan ottaa nyt Suomi alueeksi, niin sinun unelmavisiossasi esimerkiksi 10 tai 20 vuoden päästä, minkälainen osa se on koko rakentamisen markkinaa ja niin edelleen? Mä oon itse miettinyt niin kuin semmoisen tavoitteen, että vuonna 2030 30% kaikista kerrostaloista tehtäisiin Suomessa puusta. Ja tavallaan ajatus on se, että niin kuin oikeasti tämä tapa rakentaa kerrostaloja olisi niin kuin todellakin niin kuin hyvä vaihtoehto kaikille rakentajille. Nythän tuossa viime vuonna itse asiassa ympäristöministeriö julkaisi tämmöiset viralliset tavoitteet puurakentamisen määrään, niin se heidän tavoite on se, että vuonna 2025, eli 4 vuoden päästä, niin kaikista julkisista kerrostalohankkeista tehtäisiin 39% puusta. Nyt täytyy sanoa, että tuo melkein pitäisi faktan tarkistus tehdä tuolle, mutta muistaakseni se oli näin, 39%. Se on niin kuin ihan järjettömän niin kuin iso määrä. Eli tavoitteet on todella kunnianhimoiset. Ja se on ympäristöministerin tavoite. Siellä on niin kuin käytännössä kuitenkin se on virallinen tavoite. Niin tavallaan, että oikeasti niin kuin haluaisin niin kuin herättää että kaikki rakentajat, että kannattaa ihan oikeasti alkaa nyt niin kuin perehtymään tähän niin kuin asiaan. Ja kannattaa niin kuin alkaa tekemään töitä asian eteen. Että mä väittäisin näin, että jos rakennusliike ei niinku ota tätä asiaksi, niin se niinku
putoaa kelkasta. Että se on niin kuin, kyllä kaikki merkit viittaa siihen, että niin kuin puusta rakennetaan tulevaisuudessa merkittävä määrä kerrostaloja, ja siihen niin kuin kannattaa hypätä mukaan siihen kehitykseen. Tähän on äärimmäisen hyvä lopettaa, mielenkiintoisia tulevaisuuden kuvia. Lämmin kiitos haastattelusta, Antti. Kiitoksia tosi paljon. Oli mukava keskustella hienosta aiheesta. Se on moro. No niin, moro.